tilaisuuteen. Hermes Hokki päättyy kotijoukkueen 7-3 voittoon. Aika yleisöystävällistä jääkiekkoa, mutta veikkaan, että se ei niin valmentajia tyydyttänyt tämä, varmaan kumpaakaan valmentajaa. Otetaan ensin mietteet, vierasjoukkueen päävalmentaja Jarkko Heikkinen. Teiltä ihan hyvää tekemistä, mutta ei sitten kuitenkaan. No, en tiedä sitä hyvästä tekemistä. Varmaan ajoittain saattaa olla, mutta kyllähän eka erä oli varmaan yksi huonoimmista, mitä meillä on ollut varmasti. Yleensä on ihan hyvin päästy peliin mukaan eka erässä ja pystytty kiekon kanssa pelaamaan, mutta kyllä nyt taidettiin pyöriä meidän päässä enimmäkseen se eka erä, että tulos aika mairitteleva oli meille. Ja toki siinäkin selvittiin tuurilla ja ehkä välillä taidollakin, mutta johossa, mutta sitten vähän niin kuin itse lipsautettiin ja siitä heti maalikaverille, että siinä mielessä oikeutetusti kylläkin tasoittivat, mutta ihan kuivin jaloin selvittiin tosiaan se eka erä. Toka erässä sitten Aalto oli peli ja tultiin takaisin tasoihin ja sitten taas kaveri vei kahden maalin johtoon itsensä. Että ei oikein yyvelä tänään, vaikka sen ihan okolta näyttikin, tuli laukkaaksi ja oltiin niin kuin halukkaita tekemään maaleja, mutta tänään ei tullut sitä palakintoa ja kaveri teki aika monta tänään ylivoimalla, että omalta osaltaan siihen varmaan peli ratkesi, mutta kyllä se semmoinen nöyryys ja joukkueen eteen työn tekeminen nyt se on meiltä uupunut. Uupu tänään ainakin aika loisteliaasti, että ei me tuolla hienostelukiekalla pärjätä tässä sarjassa, että kyllä meillä pitää olla sarjan nöyrin joukkue ja tehdä sitä työtä joukkueelle, jos me halutaan yhtä pistettä tällä enää tässä sarjassa ottaa, että kyllä nyt on nöyryttävä tässä tuloksen edessä ja en tiedä, tarviiko leukkaa rintaan laittaa, mutta ainakin hetkeksi vaikka tuo bussimatka ajaksi ja sitten vähän paremmalla asenteella seuraavan pelin ja laittaa enempi itseensä likoon joukkueen puolesta eikä ajatella sitä peliä semmoisena yksilön kautta, vaan joukkue on se, kelle me tätä peliä pelataan. Otetaan nopeasti vielä lisäkysymyksenä, että pelasitte Hermestä vastaan myös edelliseen otteluun, niin oliko näissä isoja erovalaisuuksia näissä otteluissa? No ehkä tämä oli meiltä minun mielestä heikompi esitys, että totta kai se tulos aina ohjaa sitä ajattelumallia, että pari maalin karkumatkalla kaveri on aina välillä, niin on se silleen vaikea, mutta ei, ainahan sillä pieniä vivahteita, mutta kyllä minusta parempi se kotipeli oli ja oltiin sitoutuneempia. Ja niin kuin se tuloskin näytti, että koko ajan oltiin siinä maalin päässä ja pelaamassa. Että se tietysti on se hyökkäyspelinkin kannalta helpompi, kun sä oot yhden maalin tappiolla, kun se, että sillä on kaksi maalia jo ero, niin se tuo sitä tuskaa ja semmoista siihen pelaamiseen. Että se puolustuspelaaminen siis pitäisi olla paljon laadukkaampaa, mitä se tänään oli. Kaveri oli tietysti hyvä, kovia pitkiä pyörityksiä saa aikaa, että me on niistä ihan hyvin päästy eroon, mutta tänään taas niitä alkoi vähän turhan paljon tulemaan, että ei tietenkään vastustelta pian mitään ottaa pois, mutta ei ihan pysty niihin kaksin kamppailuihin vastaamaan, että minkälaisen haasteen kaveri antoi sitten niissä meille, että hyvin tietysti kaveri pelasi. Kiitoksia oikein paljon, otetaan sitten kaveri siitä vierestä, eli Janne Tuunonen, eli nyt neljäs voitto putkeen. Tämähän alkaa olemaan jo tuttua touhu. No joo, kyllä, mutta ei tässä nyt hirveästi kantaa vielä henkistä paukutella, että lähdetään Savonnan Joensuun yöreissulle tuohon noin heti jo yli huomenna, niin kyllä saadaan taas ihan työhaltarit pistää päälle. Ja niin kuin selkät sanoi kopissa, että hienoa, että ollaan voittu, mutta nyt pitäisi pystyä vieraspelejäkin enemmän voittaa. Ja että katset kääntää nopeasti siihen, että joo, aika hyvin tuossa eka erä analysoi, että eka erä oltiin mun mielestä hyviä, että se 1-1, niin se olisi voinut olla meille vaikka pari nollakin siinä maalipaikka. Totta kai vasta muutama hyvä paikka, se oli siltikin, vaikka hyvä erä meitä olikin, mutta onneksi tultiin tasoihin, niin se ei tuska päässyt kasvaa sit siitä liikaa, että Markkula onneksi hieno yksilöisyydestä teki siihen ja hänellekin varmaan helpotti vähän, kun maaleja hirveästi on tullut tuossa ja kun joutunut olemaan, tiennyt itsekään missään, että onko täällä vai Vaasassa vai missä päin on, niin. Saahan nyt Maraa tuohon onneksi, niin saa sekin rauhoitettua ja varmaan hänelläkin rupeaa pelistään, mitä Maraa parhaimmillaan täällä on ollut, niin pikkuhiljaa tulemaan. Ja se oli sekä pinikenttä jo muutenkin tänään hyvä tehokas tuossa noin. Ja se niin kuin noin erikoistilanteet, että me ollaan parantunut koko ajan, me ollaan yhdellä pystynyt tekemään joulun jälkeen enemmän maaleja ja AV:kin tänään oli hyvä. No yksi nyt meni omiin, mutta vastaan kyllä on niin kuin vaarallinen se ykkös YV ja toinenkin, että
Että siihen nähden ihan hyvää tekemistä oli. Pystyi erikoista tilanteita voittaa ja se oli yksi syy, että tänään voittiin tuo peli. Ja sekin niin kuitenkin joukko, että vaikka perataan alukautta, että nyt jos vasta tuli kahden maalin takaa tasoihin, niin ei meillä tullut semmoinen paniikki siinä, vaan pystyttiin tekemään ne kaksi seuraavaa. Siinä ollaan kehitetty, että niin pystytään sitä omaa peliä jauhaan maltillisemmin. Että ei se tulos ohjaa enää niin paljon semmoinen tekemistä, vaan toisinpäin se tekeminen ohjaa sitä tulosta. Ja se, että ja kolmas erää, niin pystyttiin ne tiukat hetket puolustamaan ja siihen Korhonen iski aika vapauttavan maali hienosti ja Vilho otti sitten loppuun hyvin ja ansaitsi sillä se 3 pistettä. Joo, aika tyhjentävät vastaukset, joten ei muuta kuin päästetään miehet Palmehästä. Onnittelut voitosta Hermekselle ja hyvää kotimatkaa Hokille. Kiitos.